sinisten kansanedustaja Pentti Oinonen, sä oot liki 30 vuotta ollut politiikassa. Tämä on sinun kolmas kausi eduskunnassa. Nyt sä kuitenkin päätit jättää leikin pois. Onko se protesti meille sinisille? No ei todellakaan ole protesti sinisille. Että mä oon 3 kautta ollut täällä ja ikä on 66. Niin mä ajattelin, että kyllä elämässä täytyy olla muutakin kuin politiikkaa. Moni ei ymmärrä sitä, että kun tähän ikään tulleen, niin jatkaa. Ja eipä siinä paljon vuosia enää ole nauttia eläkepäivistä ja elämästä. Niin mä oon tullut siihen johtopäätökseen, että nämä viimeiset vuodet, mitä tässä nyt elinaikaa mahtaa olla, niin metsästelen, kalastelen ja suurimpana, tärkeimpänä asiana, niin lastenhoito, ukkina oleminen. Se on minusta yksi maailman tärkeimpiä tehtäviä. No Pentti, kun ajatellaan politiikkaan, mikä sai sinut ryhtymään aikanaan politiikkaan? No ihan ensin kunnallispolitiikka, niin kyllähän se nyt oli niin minua viekottelun tulosta se, että minä näkin politiikkaa, mutta mulla oli sellainen pienellä kunnassa Rautavaara oli fysikaalinen hoitolaitos ja mulla oli tavattoman paljon tuttavia siellä ja hyvä maine ja ne sai sitten, että kyllä sun täytyy Pentti nyt lähteä hoitaa näitä asioita, että nähän menee ihan päin prikkallaan täällä pikkukunnassakin, että niin ne vaan sai sitten minun ja minä nyt olin sitten 3 kautta kunnanvaltuustossa ja lautakunnissa olin ja siinä se sitten pikkuhiljaa kypsyi, että miten sitten eduskuntaan tuli, niin oli tapahtui näin, että mä olin kristillisissä siinä ehdokvaltuustossa ja kristilliset oli niin oman tunnon arvoisia siellä Rautavarilla sillä, että ei ne tämmöistä kouluttamatonta miestä hyväksynyt ollenkaan mihinkään vaativimpiin tehtäviin. Minä soitin sitten Soinin Timpalle, kyllästy siihen meininkin, että kuulepas Timppa, että tässä on sellainen, että täältä olisi tulossa tämmöinen metsien mies puolueessa, että mulla on mennyt nyt suksen ristiin tässä näiden kristillisten kanssa, että käykö mille, että mä tuun tänne puolueessa. Ja Timppa sanoi, että kyllähän se käy, että sovitaan vaan auki, milloin Kuopiossa tavataan. Ja siitä meni muutama päivä, niin Timo lenti täältä eduskunnasta Kuopioon ja me istuttiin kahvikupin ääressä ja lyöttiin kättä, että sä siirryt nyt perussuomalaisiin. Ja sitten me sovittiin siinä, että kun sitä kannatusta näytti olevan, että mä lähdin sitten. Timo kysyi, että miten eduskuntavaaliehokkuus. Minä ajattelin, että no, ilman muuta, että mä pääsin nimittäin hyvällä äänimäärällä kuntavaltuuston pienestä kunnasta. Ja siitä sitten vaalit käytiin ja tässä sitä nyt on oltu niin ajamassa näitä yhteisiä asioita. Pentti, sano miltä tuntui, kun perussuomalainen puolue vuosi ja noin 3 kuukautta sitten repesi ja siniset perustettiin? Kyllähän se oli tällaiselle pitkään, mä olin ollut jo 2,5 kautta ollut perussuomalaisessa ja tunsin sen kodiksen. Mutta viime aikoina jo rupesi pikkuhiljaa tästä vanhempaa miestä, joka yksin ajattelee ja filosofioi tuolla kämpillä ja metsässä, niin mä rupesin näiden eräiden edustajien toimintatavat ja sitten ne jyrkät mielipiteet tympässeen. Ja en ollut ollenkaan pahollani sitten siitä, että päinvastoin, että tämä jakautuminen tapahtui. Että nyt meillä on, niin kuin varmaan kaikki katsojat on huomannut se, että ne torat, ristiriidat ja kaikennäköinen väärinkäytös. Nämä on jäi sinne perussuomalaisissa nykyisin oleviin kansanedustajiin ja eipä ole ollut negatiivisia uutisia meistä sinisistä kansanedustajista. Että varmaan kansalaiset nyt huomaa edu, että ketkä jäi perussuomalaisiin ja ketkä tuli sitten sinisiin. No, onko se tämä viha
keskustelu, tämä maahanmuuttokeskustelu on ollut nimenomaan sitä, jonka takia monet perussuomalaiset kansanedustajat on ollut tikun nokassa. Kyllä se paljon on sitä ollut, että perussuomalaiset on nykyisin niin ovat nykyisin yhden asian liike. Eli se on tämä maahanmuuttopolitiikka on heidän se pääagendansa, että kävipähän sitten köyhille tai vähätuloisille, lapsiperheille tai miten hyvänsä, kunhan vaan saadaan tätä maahanmuuttopolitiikkaa edistettyä ja sen varrella ratsastetaan sitten. Jos on meinaa olla politiikassa, niin ei voi olla niin, että vaan yksi asia on kärkiasiana. Kansanedustajat on valittu hoitamaan kaikkia asioita, kaikkia Suomen kansalaisia koskevia asioita, ei pelkästään maahanmuuttoasioita. Asioita, että tämä täytyisi kansalaisille huomata, että on paljon tarpeita, mitä täällä eduskunnassa pitäisi hoitaa. Ja mä oon aivan varma siitä, että kun seuraava hallitusta kasata, ja olipahan minkä näköinen, minkälainen kannatus hyvänsä perussuomalaisiin, niin eivät tule pääsemään hallitukseen. Koska sehän on ihan varmaa, että jos he pääsevät hallitukseen, niin ei mene monta kuukautta, kun ensimmäinen rähinä on päällä siellä jo hallitusneuvotteluissa että näistä maahanmuuttoasioista. Pentti, kun sinä nyt jätät politiikan, kerro, voiko tavallinen Matti tai Maija ryhtyä kansanedustajan ehdokkaaksi ja jopa päästä läpi? Toi on hieno kysymys, hyvä kysymys, arvokysymys, mitä mä oon itse pähkyllä. Mä oon itse syntyisin 10 lapsista pienviljelijäperheestä, rutiinköyhästä perheestä lähtöisin, joka kävi kunnasta jauholapu, että pääsi sitten eteenpäin ja koulukiusattuna, haukuttuna kunnan elätiksi. Ja eka päivänä jo opotettiin, jalosta opotettiin koulun vesisaaviin pääaille, että täällä ei köyhiä tarvita. Ja kunnan ostamissa lainavaatteissa kävin koulua ja jopa rippipuvun osti seurakunta mulle että pääsisin. Ja nälkä oli tietenkin aina läsnä, kun oli isä kuuli jo hyvin nuorena, että äiti jäi sitten hoitamaan sitä perhettä siinä. Ja eli voidaanko Pentti sanoa, että ihmisen itsensä sisällä on se palo, joka vie kansanedustajaksi? Joo, ja se on juuri näin ja se juuri on näin. Ja se on itsessään halu tulee tämmöisestä, kun tällainen esimerkiksi lapsuus on, niin siitä, että jotakin täytyy asioille tehdä, että tämän päivän ihmiset ei joutu samanlaiseen jammaan kuin minä olen ollut. Ja tämän esimerkkinä käyn kyllä siitä, että enkä ole käynyt korkeakouluja, ammattikoulu olen käynyt ja ollut tavallinen työmies. Ja itsekin epäilin sitä, että minusta ei vaan olla, en pääse, mutta yritän kuitenkin. Mutta kansa huomasi sen rehellisyyden. Kun minä kerroin Turuilla ja torilla, mikä minä olen, mikä on minun storini, ja kansa huomasi sen, että tämä on rehellinen mies. Tällä on elämän kokemusta, tähän voi luottaa. Ja minä olen aina rehellisesti kertonut mielipiteeni niin köyhistä, eläkeläisistä ja rikkaista ja duunareista. Ja uskallan seisoa sitten sanojeni takana. Ja sitä minä olen tehnyt myös koko eduskuntakautini ajan, että sen voi lukea netistä kyllä minun kirjoitukseni, puheenvuoroni, niitä on paljon. Pentti, mikä on Pentti Oinosen perintö siniselle puolueelle ja ylipäätään Suomen kansalla ja muillekin kansanedustajille? No ensinnäkin mä aloitan kansanedustajat, että kun lähdet ehdokkaaksi, älä koskaan katso ihmistä sille, että voi sinä matonen, mitä sinäkin tulet tähän mielipiteitä esittelemään. Vaan
laskeudu samalle tasolle. Ja kun pääset kansanedustajaksi, muista ketkä sinut on sinne äänestäneet. Älä anna sen keltaisen nousta päähäsi, vaan muista se, että sinä et sitä hyvää palkkaa nauttisi, jos ne ihmiset, jotka on sinun luottaneet ja äänestäneet, niin luottaa edelleen sinuun ja toimi sen mukaan. Tämä koskee, olen itse tätä noudattanut ja olen hyvät äänestystulokset saanut aina ja säilynyt sinä silloisena peruspenttinä, mikä minut tunnetti ensimmäisistä vaalien lähtien tähän päivään saakka. Ja muista se Veikko Lavin laulun sanat. Jokainen ihminen on laulun arvoinen. Jokainen ihminen on laulun arvoinen. Kukaan ei ole ylempänä toista. Me kun täältä joskus lähdetään pois, niin kellä ei ole sen paksumpi lompakko siinä arkussa. Kaikki on samalta viivalta. Jos muistetaan vaan se, että ollaan lähellä ihmistä. Ei lähetä liikaa oikealle eikä vasemmalle, vaan pysytään siinä koko kansan puolueena, koko kansan puolueena, kaikkien väestöryhmien puolueena ja sitä terotetta. Tälle on tilausta. Siniset ei saa lähteä joko oikealle tai vasemmalle. Siellä on vielä on se vanha SMP:n perintö, jotka eivät ole tyytyväisiä nyt tähän perussuomalaisen maahanmuuttopolitiikkaan. Sieltä on vielä tulleet paljon sitä perintöä nyt sinisille, kun vaan se osataan oikein käyttää ja tuoda sitten nämä ajatukset esille. Minusta oli loistava Veikko Vennaman lause unohdetun kansan puolesta. Sillä lauseella minä pääsin eduskuntaan. Toivottavasti myös tulevat eduskuntaehokkaat ja poliitikot muistaa tämän.